Joo, kävin kysymässä tuossa kopilta, niin Viking Line on täynnä. Ei edes pyörää mahdollista. No, Tallink. Eli tästä nyt on matkaa 6,5 kilometriä varmaan tuohon suuntaan. Ja jos sekään ei käy, niin sitten Finlinks. Onneksi vittu saattiin polttoon. Täällä sitä Johan kahvia täällä Tukholmassa jossakin. No ei nyt aivan ihan keskustassa, mutta niin melkein kiveillä heittää sinne. Kävin tuossa Viking Linen konttorilla tai lähtöportilla satamaan check-in portilla, niin kulma täynnä. Mieppäillä, että tuo Siljakin on täynnä, että en tiedä mikä sesonki nyt on menossa, että jos kapelsääri, en aja Siljan konttorille, se on varmasti yhteenlaihin täynnä, että meinaan vaikka on uusin päivitys kartassa tai navigaattorissa, niin heille vetisti niitä tietöitä täällä keskellä kaupunkia. Meinaan niitä, kun yksi suuntaista on muutama, niin siinäpä ajaa sitten niin parikymmentä korttelia sinne sun tänne ja sitten matka muuta kuin pitenee. Ja tosiaan tuo kävin aika lähellä Siljan konttoria, mutta kun bensatilla oli aika huolestuttava, että ne, no ei sinne mennä kuin 34 litraa, että olisi siellä pari litraa ollut, mutta range näytti 20 vai 30. Netistä nyt katoin, Silja täynnä, pivetään sen kapelsääriin ja katsotaan. Jos ei löydy lauttaa, niin sitten haetaan hotelli tai sitten vetään sinkki tiukalle ja painetta Tornihon Haaparantaan asti. Taisin päästä pojan Suomeen! Hey.
gonna be, yeah. Viittä minuuttia aikaisessa lähti, eli mitähän tokeko nyt? 21-25 ruottin aikaa, mutta laiva on ilmeisesti lastannut, niin se voi pelää.